Eikö meidän pitäisi kertoa jo muillekin, että meillä ei todellakaan mene hyvin? Joka te olette päättäneet? Palaillaan, kun lammasnimi on taas maisemissa ja käynnistetään kostosuunnitelma. Jokaisella on lupa puolustaa itseään ja läheisiään uhkaavassa tilanteessa. Mä toivon, että meistä voisi vielä tulla jotain. C-More alkuperäissarja Rantabaari. Tuplajaksot lauantaisin 8:00 Subilla. Katso vaikka heti MTV-palvelussa.